Tänään olisi testissa tämmönen Biltema ilmauslaite. Se on ihan hyvän näköinen vekoti, kunnon venttiileitä ja sitten tässä on tämmönen ripustuskohta. Täällä näkyy näitä venttiileitä. Tässä on tämmönen tiivis pää tässä. Katsotaan kuinka tiivis se on ja saadaanko nesteet vaihdettua. Tää pää pitäisi olla semmonen yleismallinen, että sopii melkein suurimpaan osaan. Niin tähän ainakin meikäläisen autoon, niin menee ihan suoraan painamalla sinne ja näyttää kyllä tiiviiltä. Nyt on venttiili avattu. Homma laitettu paikoilleen. Katsotaan saadaanko rokkaamaan. Nyt on ensimmäinen tankki tyhjätty sieltä ja hyvin näyttänyt toimiva. En tehdä alkupumppaista tolla, kun oli niin pieni tuo suutin tuossa. Tämmönen määrä tosiaan tuli sieltä ja ei näytä olevan yhtään ilmakuppia siellä. Tää on kyllä tiivis paketti. Kaikki mihin sä ajat ja se lataisi. Niin, sitä se voisi täysin mennä automaattisesti. Niin.